taksikuski arvioi, että 11-13. No niin, on elokuu. Monesko päivä tänään on? 30. 30. kello on jotain 5. 4. 16.05. 16.05. Me ollaan täällä Helsingissä, tai itse asiassa me ollaan oikeesti Espoossa, mutta me ei kerrota missä me nyt ollaan. Me ollaan lähes nyt Nuorgamiin. Katon tässä just kartan. 14 tuntia 58 minuuttia. Reitti. Ai saatana. Ei mennä perille. Ei mennä tänään perille. Tänään tavoitteena on ainoastaan löytää Rovaniemeltä vihreä postilaatikko, jossa on avaimet, jolla me päästään yöpymään Rovaniemellä paikassa X, jota mä en vielä tiedä missä se on. Pelkkä rekka. Pelkkä rekka. Ja regerekka. Mikä rekka? Regerekka. Regerekka. No niin, jatketaan vaan. Meillä on täällä mukana Arttu. Arttu meni tonne eteen. Tuolla on, pystytkö kääntää kameraa, voitaanko Antin tulla tänne? Antti tähän näin, kun on niin kiva valo. Antti. Tuolta kurkkaa Oskari. Oskari on nuori Nero. Markus, tuu tänne. Hilkutat kameralle. Hei hei. Tässä vaiheessa kaikki on vielä hyviä, kaikki on hengissä eikä haise hirveän pahalle. Mut katsotaan seuraavan etapin kohdalla. Teemu. On melkein päästy jo Espoon ohi. No nää 9 tuntia Rovaniemelle. Aika. Kun synnyin soi radiossa laulu, ensi huutoni sen tahtiin parkaisin. Tiesin säkeistöstä alkaisin, kerto säätä jahkaisin, sävelten vetämänä liukuis elon vaunu. Kun varpun pyöri päässäni tuo laulu, kovan onnen polkua kulkiessain. Siitä rytmin askeliini hain, kuul kavaljeeri näin, kävi kaipuu kehyksiini niin kuin taulu. Elämän iskelmä soi kaiken keskellä, se joka osaa kuunnella voi saada soimaan sydämeensä. Elämän iskelmään ja paljon enemmän. Joskus elämä iskee silmään, joskus silmä kulmaan. Kun häntä suutelin, soi jossain taas se laulu. Sen tahdissa myös häitä tanssittiin. Pian juutuin puteliin, nuotit kastui kyyneliin. Sävelten kauneudesta kuoriutuikin kauhu. Olemme Rovaniemellä jossain lähiössä. Ja meidän tavoitteena oli löytää vihreä postilaatikko, joka on nyt löytynyt käteni osoittamassa suunnassa tuolla noin. Nyt siellä pitäisi olla avaimet, jos siellä avaimia, niin sitten mulla on niin sanotusti kusessa, pitää nukkua autossa. Vihreä postilaatikko. Se on vihreä postilaatikko. Siellä on kirjekuori. Siellä lukee Anni. Kukaan meistä ei kyllä Anni, mutta siellä tuntuu olevan sisällä avaimet. Anni siellä lukee. Eikö Annin siskon nimi ollut Anni? Avain! Mikä se TV-sarja, missä ne tekee tehtäviä ja matkustaa ympäri maapalloa? Jotain Race, Amazing Race. Far Out. Tää on vähän niinku Suomen Far Out. Ensimmäinen rastiselvitys. Elämän iskelmä soi kaiken keskellä. Se joka osaa kuunnella voi saada soimaan sydämeensä. Elämän iskelmään ja paljon enemmän. Joskus elämä iskee silmään, joskus
joskus silmäkulmaan. Juh, elikkäs tämmöiseen paikkaan me päädyttiin täällä tää on tämmönen ihan kiva, jos niinku hyvä pohja. Yksi kylppäri aiheuttaa vähän ongelmia, jos on 6 miehellä liikenteessä. Näin parveke. Ketään ihmistä ei ole vielä nähty koko reissulla. No mä näin sen mummon eilen. Se oli siellä se yksi humalainen pyöräilijä. Yksi humalainen pyöräilijä ja yksi mummo. Niin kaikki mukaan, muistakaa sanat. Lähtisikö kanssani kylälle? Lähtisikö silloin kanssani kylälle? Sulle sukeltaisin helmen valkea. Ei, Lapin hinauspalvelu numero ylös. 313 Voi tulla keikkaa. Ivalo 290 voi vittu. No ei napapiiri. Täällä sitä ollaan napapiirillä. Musiikkipiiri kohtaa napapiirin. Navat kohtaavat. Juu, elikkäs Ivalossa tässä. En mä tiedä. En ikinä ollut Ivalossa. Onks kukaan ollut Ivalossa? Mä oon ollut. Ootko? Suosittelen jotain hyvää menomista. Toi pankkilaan. Joo. Me seurataan Antti. Mennään pankkilaan. Olemme tuossa yhteyksessä. Hyvä biisi soi. Sille sukeltaisin helmeen valkeaa. Kysy kanssani keskipenkille. Lähtisitkö silloin kanssani Nuorgamin kylälle? Sulle sukeltaisin helmen valkeaa. Kyllä nyt huhtikuun 1. Tervetuloa Nuorgamiin ja linkki saitille. Jim Morrison, Nero vai pölvästi? Shake Learn mielestä. Jos niin monet rakastavat ja soittavat hänen musiikkiaan kaikkien näiden vuosien jälkeen, niin mitä luulet? Rakkaat ystävät, ensimmäisen 6 vuorokauden aikana Nuorgamissa on vieraillut 10 000 eri kävijää. Aivan mahtavaa. Muffinseja ja limpparia kaikille. Kiitos. Ja laulu seuraa mua liekehtivän viljapellon syliin. Labyrintti kylmän graniitin. Sävellaji vaihtelee ja tempo karkailee. Neula lautasella on joskus kuin veitsi kurkulla. Vielä kerran kuuluu tuttu laulu. Nyt sitä viheltelee tuima niittomies. Aikani täysi on kenties, kai irtoaa vihdoin edes. Mut helvetti vai taivas, kummassa soi laulu. 8.2011 Kanye Westin lentävä pää on kaatanut saittimme. Kiitos kaikille osallistumisesta. Sitten 8.9.2011 julkistimme tuloksen. Kiitos Ateena 2006 hattupäästä. Top 100 mahlanjuoksuttajat 2000-luvun nerot numero 1 Mr. Lordi. Se oli uskomattoman suosittu veto, josta saimme pelkkää hoosiannaa, kultaa ja mirhamia osaksemme. Numero 5 Gila Fleur. Nyt hipsterit jääkiekkovalmentajat ja hipsterijääkiekkovalmentajat sekä Tommy Forsström tarkkana siellä ironisten viiksiennä katsoessa. Kanadalainen Gila Fleur on eräs kaikkien aikojen lahjakkaimmista jääkiekkoilijoista. Siinä sivussa hän keksi blogia. Vuonna 1979 heti internetin ja blokkaamisen keksittyään Montrealin yöelämässä hyvin viihtynyt La Fleur julkaisi ainoaksi jääneen levynsä La Fleur.
Sitten myöhemmin samana päivänä tuli tämmönen päivitys, että laskimme äänet uudelleen ja nyt kävi niin, että sivuillemme oli lipsahtanut virheellistä tietoa. Oikeat mahlanjuoksuttajat, eli 2000-luvun suurimmat nerot, ovat tietystikin Mika Rättö ja Jussi Lehtisalo. Kerro vaan. Pissatauko. Ja alle tunti aikaa 70 kilometriä about. Ennen kuin, ja tunti aikaa sieltä menee Nuorgamin Alko kiinni kello 16.00. Se pitäisi ehtiä, koska jos se menee kiinni, niin koko Nuorgamin kyllä tyhjenee, jos me ei tavata ketään paikallisia. Vähän silleen niinku kelloa vastaan kisataan. Kelloa vastaan kisataan, mutta katsotaan nyt, yritetään ehtiä vielä. Jätikö jätkät pissaisi ja... Moottorit ihan kuuma. Oh. Plus 9 minuuttia. Pysytään vieläkin samassa skaalassa, mutta jännitys tietysti. Alkohan joutuu palvelemaan meitä, jos me päästään minuuttia vaille sisälle. Ai aina jännittävää, mä en oo kokenut sitä olympialaista. Tiukka tilanne. No, nää oli ennenkin kataettereitä. Turvallinen ajotapa, kännykät vaan heiluu. Ei Jessus 20, tää menee 10 minuutin välein. 20 kilometriä 17 minuuttia. Ei viitti tuulettaa vielä, mutta... Joo, tossa tosiaan sininen piste on me. Täällä niin vasemmassa laidassa, oikeassa laidassa oleva punainen piste on Nuorgamin Alko. Ja kuten kellosta näkyy, meillä on noin 15 minuuttia aikaa kuroa umpeen tämä välissämme aamottava ajan ja tilan kanjoni. Saatana! 3 autoa peräkkäin vastaan. Juu, elikkäs tässä Nuorgamissa 11 minuuttia. 10 kilometriä, 12 minuuttia. Vauhti hiljenee. Tältä Kimistä aina tuntuu. Jumalauta. On Kimikin voittanut mestaruuden. Tää on nyt paha tilanne. Vaihdoin 4, että jos tulee ohitustilanne, niin... Morat pakka, hieno nimi. Oikealla kauppa. Nyt mä osaan oikein ja vasemman jo. Hyvä. Restaurant Pub. No, sillä voidaan käydä. Mikä? Stalon pesä. Okei. EUn pohjoisin. EUn pohjoisin pesä. K-Market. Mitään ovia. Miltäs nyt tuntuu? Mä en ole ikinä voittanut missään joukkuekilpailussa mitään. Nyt musta tuntuu sillä, että mä niin voitin joukkueena. Epätodellinen olo. Sellainen olo, että oon ajanut autolla 15 tuntia yhteen menoon. Ei oikein aivotoiminta riitä. Ottako irti niitä, jos ei me löytä ketään ihmistä, joka... On kaikki norjalaisia. No kaikki norjalaisia. Ei se haittaa. No kyllä me voitais yrittää löytää yhteinen kieli. Moi. Se meni hyvin. Ei puhunut. Tämmöstä nyt. Eka oli norjalainen. Katsotaan löydetäänkö yhtäkään norgamilaista. Musta tuntuu, että ne ei uskalla tulla ulos tuolta, kun ne katsoo tuota ihmeellisiä hyypiöitä kukkien kanssa. En mäkään välttämättä tuota. Mutta
Me ollaan Helsingistä. Saanko me ottaa teille tukkia Helsingistä tänään tänne kylään ja me ollaan edustaa semmoista musiikkimediaa nimeltä Nuorkam. Joo. Me ollaan täällä. Siitä kyllä on paljon, koska mä itsekin Helsingistä No niin. Lappiin, niin omille niitä on täällä olen niin kyllä se massa sopii meille. Oi kiitos, vaikka en ole nuorkamilainen. Joo, pinssi vielä lisäksi. Tänne sitten ollaan tapaa helsinkiläiseksi, tää on hyvä. No okei, ei mitään. Kauppias kattelet. Me ollaan tullut tänne antaa nyt tukkia paikallisille, koska me ollaan lainattu teidän nimeä. Teidän musiikkimedia, niin saako olla yksi tämmönen pukka ja tossa vielä tämmönen pinssi, tää on vähintä mitä me voidaan tässä vaiheessa. Mä ehtiin tässä eilen iltapäivällä lähdettiin Helsingistä äsken about suoraan menoa. Rovaniemellä oltiin yössä. Niin just, teillä on ollut pitkä matka. No on tänne aika pitkä matka. Mä oikein ei ymmärtänytkään kyllä tähän reissuun ketään. Seuraava paikka, täällä on enää ketään. Mennäänkö sinne ravintolaan? Sä oot ihan oikea paikallinen, siis asut niinku täällä oikeesti. Okei. Joo. Oikea paikallinen. Niin. No hyvä. Joo, kyllä. Paikalliset sanoo paikalliseksi, niin eikö sillä ole paikallinen? Niin. Eikö tossa vaan törmättiin norjalaisiin tosi paljon oli tossa? No niitä riittää. Tässä Finnmarkin alueella 60 000 norjalaista, tässä kylässä asuu 137 ihmistä. Niin, eli me ollaan onnekkaita, jos törmätään ihan oikeaan kyläläiseen, koska Niin no, joo, kyllä, siis tää on rajakylä, että täällähän on toimintaa, miettikää nyt 137 ihmistä, 2 rautakauppaa, 2 elintarvikekauppaa, alako. Niin. 2 huoltoasemaa. Niin. Saako tuolta olutta? Joo, meillä saa. Aha, semmonen baari on teillä täällä, saako vielä? No, tää on viimeistä päivää aikaa. Opetatteko tämän? Joo, tänään. Tänään on nyt tää aika hienoa. Kaljalle. Mennään juomaan pizzaa, joo. Vai talolla on, kun siellä tulee 2 senttiä kinia vielä. Huomattavasti raikkaammin maku. Suosittelen. Voin mattaa talolla. Sitähän tää terassi auki tietenkin loppuun asti. Uskon, että tää lopettaa saitin puolellaan tänne. Siis baari, lopettaa baari. Niin. Tää saitti loppuu. Niin, saitti loppuu, baari loppuu. Geng Yang. Kaikki meni. Hei, kippis vai nyt vittu onninen puuttuu vielä, mutta... Me ollaan täällä koko loppuilta, jos mä pelataan, että Oskari juo litran. Ja käydään pissalla 300 kertaa. Niin. Jonkun täytyy pelastaa meidät. Seuraavan kerran kun tullaan lopettaa saittiin Nurkamiin, niin ollaan kyllä yötä 2 yötä jossain. Vittu, mä oon ihan poikki. Hyvä ajaa nyt tästä yötä. Siidoja. Siis näitä saamen yhteisöjä, jossa kaikki oli jaettua, kaikki luonnonresurssit, kaikki oli yhteistä. Mikä on silleen eettistä ja moraalista. No, tämmöisessä paikassa, jossa lain koura on 2,5 tunnin varoitus. niin. Tarkoittaa sitä, että kyläläiset aika pitkälti niin kuin määrittää sen, mikä on oikein, mikä ei. Niin kauan kun sä herätä pahennusta eikä loukkaa ketään, niin saat elää todellakin Sellaista elämää. Niin. Nuorka, onnellisten ihmisten kylä. Se on joskus Apulehdessä 60-70-luvun. En muista tarkalleen, että milloin se oli, niin sieltä tulee se. Mutta on tää sitä oikeestikin. Täällä on kyllä niin täällä aika rauhassa varmaan tarinoita. No joo, aivan. Mahtuu pienen kylään. Sellainen pakko nuori. Että hyvän nimen totta valitaan omalle musiikkiyhteisölle. Kyllä. En tahdo sinua enää, nyt on aika lähteä kauas pois. Junan ikkunasta katsoin sua syvällä silmiin. En enää tahtoisi elää, kun unen lävitse äänesi kuulla voin. Näen silmieni edessä juoksevan elämän filmin.
Kiitos itsellemme. Kiitos Leevi. Josta. Tää on tämmönen inside-juttu, joka me ei saada videoille. Joo, mä huomaan. Aika homma perustuu monenlaisiin juttuihin, inside-juttuihin ja vähän julkisiin. Niin. Meikä pystyy kyllä hienoa tuon polta. Kyllä. Ja jätkillä on tämmöstä erilaista polta. Tytöllä marjat on kyllä parempi ja isompia. Olemme kokoontuneet tänne Tenojoen äärelle Nuorgamin kylän salaiseen paikkaan, jota ei kerrota muille, palauttamaan Nuorgamin verkkosivusto takaisin siihen maahan. Nuorgamiin, josta se on tullut. Ne ei kyllä koskaan tullut, mutta tämä on symboliikkaa. Se on tällä muistitikulla tällä hetkellä tallennettuna. Ja haluaako joku muu jatkaa tästä jotain? Mä en nyt osaa sanoa sen ihmeempää. Verkkomediahan syntyi noin yli 2 vuotta sitten huhtikuun 1. päivä 2011 ja nyt on elokuun loppu, mutta varsinainen kuolema tapahtuu marraskuun viimeinen päivä, mutta me ollaan täällä nyt jo saattamassa rakkaamme lepoon. Kyllä, eli saitti tyhjenee ja siirtyy tälle muistitikulle, joka nyt haudataan ikuisiksi ajoiksi siihen kuuluisan maan poveen. Se tapahtuu nyt. Pidätkö viinapulloa, pontikkapulloa sillä aikaa? Sinne se meni. Sitten pystyy vai lattu nojaamaan siihen? Siinä meni Nuorgamin sisältö. Verta, hikeä ja kyyneleitä. Tässä on Ivalo House hankinta. Ruusu. Poltetun konditorian edustalta hankittu. Yritimme tuoda muffinsia, mutta konditori oli palannut heinäkuussa. Ja sitten Nuorgam pyysi symboloimaan tätä kaikkea. Tulee mieleen toi Spinal Tap-elokuva, kun ne katsoo Elviksen hautaa. En mä tiedä. Kyllä mun tulee oikeesti ikävä. Kyllä, totta kai. Absoluuttisesti. Mistä vaan nyt vielä oikein ymmärrä. Mihin mä kanssa käytän kaiken vapaa-aikani seuraavaksi? Kuka juttelee mulle enää netissä? Ja sitähän me tehdään jatkossakin. Perustakaa hei bändejä, mä voin sanoa. Perustakaa musiikkimedioita, se on ihan hauskaa. Ainakin 2 vuotta. Olisi hienoa, jos tästä tulisi joku paikallislehteen semmonen, että juttu, että kuka jätti ruusun ja korven kyyneleet. Tässä vinkata sitä Inarilainen lehteä. Niin. Ollaan täällä Korvessa, vuodatetaan kyyneliä Nuorgamin suhteen, niin tässä on symboliikkaa, että me juodaan Korven kyynel nimistä juomaa. Ja kuten Nuorgamikin, tämäkin tuli falskaavasta koneesta. Kyllä. Ja kun tohon vähän niinku Onhan tää helvetin komeen näköinen hautapaikka. Hyvä paikka löytyi kyllä. Tää niinku kaikki. Ja varmaan kaunis tausta meidän suremiselle. Niin. Todellakin. Mä olin vähän pettynyt, kun mä luulin, että Korven oli 88% toi viina. Se on 38. Vittu mitä paskaa. Se oli vähän... Luulit, että mitä? Pontikka pitäisi olla vahvempaa. Niin. No niin. Falskaavat koneet, niin sä tiedät. Niillä tulee laimeita viinaa ja laimeita musajurnaa.
Kerro nyt varjoja, jotka sä oot löytänyt.